MC Reedsin studiossa on Kamenskin Mika. Monet varmasti herran tuntee konsulttina, mutta täytyy myöskin huomata, että Mika on kirjoittanut pari vuotta sitten kirjan Strateginen johtaminen, menestyksen timantti. Ja tämä on nyt tämmöinen, niin tämä on kanneltaankin tämmöistä mun mielestä vähän niin kuin liituraitaa, että jos yksi strategiakirja suomen kielellä pitäisi olla kirjahyllyssä, niin se on ilman muuta tämä, että tavallaan tämä on sekä strategiakirja että johtamiskirja mun mielestä. Oletko samaa mieltä? Kyllä siihen on tähdätty, että se on molempia. Joo, ja mun mielestä, jos mä oikein ymmärsin, niin tämä oli ilmestynyt jo saman nimisenä strateginen johtaminen kirjana 2000, ja tavallaan tämä on siitä sitten niin kuin muutamalla kappaleella lisätty kirja, ja tavallaan siihen on tullut uudeksi tämä menestyksen timantti. Kyllä, ja sillä voisi vielä sitten täydentää ne strategian ihan ydinluvut, bisnesalueet ja kilpailustrategiat, tämmöiset, niissä on kuitenkin myöskin aika voimakas uudistus, että muutamia sanotaan päänäkökulmiakin muutettu, että niissä on kyllä myös paljon uutta. Ja mä oon sun kuullut puhuvan parissakin eri paikassa, ja sä hyvin tyylikkäästi tavallaan käytät tätä menestyksen timantin frameworkia tai konseptia siellä, niin avataanko vähän näkijöille ja kuulijoille sitä, että mikä on menestyksen timantti, että siinähän sinänsä ne on asioita, jotka on nyt vaan niin kuin tavallaan niputettu yhteen, timantti, ja se on nyt nelikanttinen timantti, eikö niin? Joo. Siinä onkin avaamista. Tämä lähtee oikeastaan tästä strateginen johtaminen käsitteestä, jota mä oon alkanut tulla pikkasen epätoivoiseksi, että ymmärretäänkö sitä oikeastaan koskaan, koska strategiasana on niin vaikea ja johtaminen sana on, ja sitten kun ne yhdistetään, niin se voi olla mitä tahansa. Ja siinä tavallaan tulee niin kuin tämä käännösongelma jo, jos ajatellaan, että on strategic management, niin sehän on koko strateginen niin kuin liikkeenjohtotiede. Siis suomen kielen managementin kääntäminen johtamiseksi on aika harhaanjohtava tavallaan, koska suomalainen suurin osa ajattelee, jos puhutaan johtamisesta, niin ihmisten johtamista. Ja tässä ei ollenkaan pelkästään siitä kysymys. Ja tämän tavallaan syötmäläksin tällä menestyksen timantilla myös avata strategista johtamista, että minusta, mä en sano, että pitkällä tähtäyksellä strategia ratkaisee menestyksen, mutta sillä tavalla voisi niin kuin täydentää, että voisi sanoa, että strategia ratkaisee, johtaminen ratkaisee, osaaminen ratkaisee, ja nyt niin kuin uusimpana, minkä niin kuin yhteiskunnan kehitys on tuonut, on tämä vuorovaikutus. Ja tavallaan tämä menestyksen timanttistrategia, johtaminen, osaaminen ja vuorovaikutus, niin kyllä sitä kokonaisuutta voitaisiin nimittää pelkästään strategiseksi johtamiseksi, mutta näin avaamalla niin se ehkä paremmin avautuu, mitä kaikkea tässä pitää hallita tässä strategisessa johtamisessa, kun on kysymys strategic managementista. Joo. Mitä sä sanot niille, jotka sanoo, että niin kuin culture eats strategy for breakfast, että tavallaan niin kuin, koska se kulttuuri, Niin sehän heijastelee kuitenkin sieltä sun timantin läpi. Että varsinkin se vuorovaikuttaminen on kuitenkin sitten jo sellaista asiaa, joka niin kuin osittain on, joku pukee sen kulttuurisanaan. Se on yksi tiivistelmä, että viime kädessä on kulttuurista kysymys. Että se on nyt mitä käsitteenä ja konseptina, mitä kautta lähestyy, kyllä mä sen hyväksyn, että voisi sanoa, että puhuttua kulttuuristakin, että siinä on ne kaikki elementit. Se, mikä lukijalle on myöskin arvokkaasta tässä kirjassa, niin nyt vähintäänkin sit silloin pari vuotta sitten, niin sä oot myöskin tarjoilemassa lisälukuvinkkejä. Et siellä lopussa on aika hauskasti ensimmäinen kattaus ja toinen kattaus, vai miten ne nyt sitten menikään, että sä oot ottanut niin kuin kantaa siihen, että jos... Tai jääkiekkotermi, neljä ketjua. Niin, ne ketjuahan ne taisi ollakin, että tämän kirjan lisäksi, eikö niin toki niinkin päin, että mitä muuta siellä hyllyssä voisi olla? Luet sä itse paljon? No, kyllä mä tämän 4-50 vuotta, niin jos laskee yhteen, niin sanoisin, että kyllä mä oon paljon lukenut. Tämän kirjankin läksin tekemään niin, että mä kertasin nämä klassikot, ja sitten mä otin pari metriä uusimpia kirjoja, ihan vaan, ettei sanota, että no se on niin kuin vanhentunut ja niitä klassikoita, että onko nyt sitten mitään uutta. Näistä tein niin kuin tavallaan tämmöisen synteesin, että
Sanotaan jonkun verran, jos on kuitenkin käytännön konsultti, niin sen verran valikoivat. En ehkä ihan niin paljon lue kuin akateemiset piirret kaikkia osiakirjoja, mutta sanotaan, että kaikki tämmöiset merkittävämmät strategisen johtamisen kirjat on varmaan eläissäni lukenut. Joo, ja mä yritän rakentaa vahvan teorian ja vahvan käytännön synteesiin niin kuin toi toimintaa. Ja nyt ilmeisesti 2010 syksyllä tästä tulee seuraava uusittu painos, jossa vähän niin tulee uuttakin ja kieliasua tarkastetaan. Tuleeko sinne kirjalistoihin jo uusia kirjoja vai vieläkö se ketjutus pysyy sellaisenaan? Että... No kyllä mä varmaan hiukan päivitän sitä, mutta tuskin suuria muutoksia. Sehän siinä valinnassa oli yksi suuri vaikeus, että kun on niin paljon hyviä klassikoita, pidäksä niistä vai otatko uusia? Ja joitain klassikoita mä oon tavallaan hylännyt sen takia, että jos ei niitä enää saa ostettua, niin mikäs lukuvinkki se enää tämän päivän ihmisille on, että siellä pitäisi olla enemmän Druckeria tai Ansofia, mutta ei niitä oikein kannata pitää, kun ei niitä enää saa. Joo. Varmaan hiukan päivitän taas. Onko koskaan yrittänyt houkutella sua niin tekemään jotain englannin kielellä? Siitä on keskusteltu molempien kirjojen kohdalla ja talenttumilla on valitettavasti aika huonot kokemukset, että suomalaisilla kun ei ole nimeä eikä heillä sillä tavalla kanavia, niin sitten näitä ei ole kuitenkaan käännetty. Mä olen itse sitä kyllä ajanut heihin päin, koska nythän on se, että Suomessakin alkaa olla yhä enemmän firmoja, joiden kieli on englanti. Ja sen takia ihan suomalaisillekin firmoille, vaikka ei tähtäisi ulkomaan markkinoille niinkään, niin tarvitsisi yhä enemmän. Et sitä on sitten kompensoitu. Mulla on sellaisia työkansioita ollut lyhennyksiä näistä englanniksi. Ja nyt sitten syksyllä on myöskin, en tiedä onko se vuosittainen tapahtuma, että on iso seminaari, joka osittain niin kuin toimii menestyksen timanttimaisesti, niin kerropa siitä vähän. Eli puhujina oli aika mielenkiintoinen joukko. Joo. Ihmisiä. Kun valtaosa on tehty yrityskohtaisessa konsultointia, niin noin 5 vuotta sitten päätettiin vaan, että yksi tämmöinen huippuseminaaripäivä, strategisen johtamisen seminaari vuodessa. Ja meillä on niin sanottu Radansuun strategiapäivät ollut tuolla Radansuus, koska siihen on yhdistetty strategiagolfi vielä siellä. Mutta nyt tämä on eräänlainen juhlavuosi, koska mulla tulee 40 vuotta syksyllä, että olen tehnyt näitä töitä. Niin se on sitten samalla 40-vuotisjuhla ja sen takia oikeastaan vähän jo logistisista syistä valittiin Hanasaaria, siis pääkaupunkiseutu, koska nämä ihan talouselämän huipulta haluttiin puhujat, niin heidät saa helpommin Helsinkiin ja myöskin osallistujat saa kuitenkin. Joo. Pääkaupunkiseudulle helpommin. Se on nyt Hanasaaressa sitten. No se aika oli joskus... 4. marraskuuta. Elikkä eikö se kuitenkin ole niin, että timanttiakin on hiottava ja tämä kirja strateginen johtaminen, menestyksen timantti on sitten myöskin vahvasti varustettu niillä asioilla, joilla sitä timanttia hiotaan, koska tämähän on oppimisprosessi. Kyllä. Musta tuntuu, että ei me varmaan enempää voida ihmisiä houkutella sinne marraskuun tilaisuuteenkaan tai tämän kirjan kimppuun, mutta tämä on erittäin ansioitunut teos siinä mielessä, että se tosiaankin käy strategian läpi ja johtamisen ja se liittää ne tällä menestyksen timantilla hyvin yhteen, että onnittelut siitä jo silloin alunkin perin ja mielenkiintoista nähdä, että mitä uusia vivahteita nyt sitten syksyn uusittuun painokseen tulee, että kiitoksia Mika Kamenski, kun kävit MC Reachin studiolla ja hyvää golfkesää. Kiitos samoin. Hyvä, kiitos.